Meillä on tässä vapautusmatto. Ei käsitellä kalaa kovalla alustalla, vaan käytetään vapautusmattoa. Ja se voi ihan käyttää äkkiä vedessä, jolloin se pinta kostuu. Otetaan täältä ensin kiinni tuohon kiruskannen alta. Lähden nostamaan ja saman tien kun se nousee sieltä, niin tulee toinen käsi mahan alle. Kuuluisa kiruskansiote tapahtuu näin. Täältä kiruskannen alta lähdetään liuuttamaan ihan kiruskantta pitkin tuonne ylös asti. Ei työnnetä sormia tuonne kidusten väliin, sillä siellä on tosi tervät hampaat, kirushampaat, vaan näin. Ja jos halutaan vaikka kameralle poseerata hauen kanssa, niin silloin tulee heti tuo toinen käsi tuonne alle. Pidetään haukea tällä lailla turvallisesti. Ja aina alhaalla operoidaan, ei nosta haukea ylös. Koska jos se hauki on ylhäällä ja se siellä rupeaa pyristelemään, niin silloin se tippuu korkealta. Veneessä pinnat on usein karheita, siellä on turkkipeltejä ja muuta karheita, jotka helposti irrottaa kalan liman pinnan. Sen takia me käytetään tässä nyt tätä vapautusmattoa. Tästä voidaan nyt nopeasti mitata kala. 62 senttiä. Mä itse harrastan paljon hauen täkyongintaa ja sitä kautta on tullut Briteistä tämmöinen tapa, millä on hyvä irrottaa koukut hauen suusta, jos ne on jäänyt syvälle kiinni. Käännetään hauki selälleen ja laitetaan se tuonne jalkojen väliin. Nyt sillä on iso osa selästä vasten vapautusmattoa ja kyljet on vasten jalkoja, jolloin se rauhoittuu. Ja tässä asennossa, kun hauki on, otetaan tuo kiruskansi ote, nostetaan hieman ja se avaa suunsa tosi nätisti. Ja tällöin päästään toisella kädellä irrottamaan ne koukut sieltä suusta. Tässä on nämä mun perustyökalut, joita ilman mä en ikinä lähde haukea kalastamaan. Eli pitkäkärkiset, pitkät irrotuspihdit ja lisäksi yhtä pitkät katkaisupihdit, joilla koukku katkee tarvittaessa, jos se on jäänyt pahasti kiinni.